Noni, metallimania. En olisi ikinä uskonut kyllä omalla tämmöisellä kärsivällisyydellä, siunatella luonteella, että tulisi lisää videoita, mutta täällä ollaan. Tervetuloa jälleen kanavan pariin. Tänään tehdään jotakin taas uutta ja tänään meillä on semmonen osio luvassa kuin. Eli pointtina on se, että kuunnellaan tai katsotaan ensin levyn kantta. Mä vähän aikaa sitä spekuloin ja voit itsekin siellä arvailla, että minkälaista musiikkia. Jos on tuttu bändi, niin sitten ei tietysti tarvitse arvailla, mutta jos ei ole tuttu bändi, niin sitten voi itsekin arvailla, että minkälaista se on. Ja mennäänpä pitemmittä puhetta ensimmäiseen Mors Principium Est. Jos tää ei ole niinku death metallia tai jotain black metallia, niin on kyllä tosi ihmeissään, koska tässä niinku kaikki semmoset niinku kunnon hei, olisiko tää metalcore, koska nämä on kaikki tänä vuonna ilmestyneitä levyjä ja metalcorehan nyt on niinku tosi kova juttu. Onko muuten metalcore? Onko se juttu? Joten mä veikkaan, että se on death metallia. Joo. No jos tämä ei ole death metallia, niin no, tämähän on ihan death metallia. Aika hyvä. Joo. Kyllä, tämähän toimii. Joo. Fuck to the yes! Tää oli siis suomalaista death metallia. Hei, tää on kova juttu. Ehdottomasti menee itellä kyllä kuunteluun tämä orkesteri. Tämähän oli hyvä. Herra jestas. Mistä? Mitä tämmönen? Suomalaista. Hei, kelakkaa sitä. Joo. Peukut jätkille. Otetaan seuraava. Unlike Pluto. Ja tää on siis varmasti erilaista kuin tuo äsken. Ei varmasti ole samanlaista kampetta. Tää on mitä itse sanot? Jos ei ole tuttu bändi, niin veikkaa tuohon alas. Jos tykkäät itse tästä, niin Unlike Pluto, mutta kerro mitä itse veikkasit. Joo, mä lukin, että semmoista progemaista, vähän semmoista haahuilua, ei ole hirveästi tempoa. Joo, jotakin semmoista rauhallista metallia. Ja tää on siis Unlike Pluto. Tää jos tää tästä lähtee johonkin tosi eri suuntaan, niin on kyllä yllätys. Joo. Kyllä se rauhallista oli. Ei, aika hyvin osuu molemmat kyllä maaliin tällä kertaa. Hei, jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä peukkua ja ota kanava seurantaa metallidikkarilta toisille metallipäille. Ei mitään, palataan.